Biar kemenin siapa? Tali tämä biisi itse asiassa, miksi mä yleensä laulan täällä, näillä keikoilla on syy siihen, että kun me oltiin Euroopan kiertueella, niin Ville oli jo tehnyt tällaisen biisin, ne plakkariin vähän niinku oottelee, ja sitten tätä rassia vedettiin siellä. Siki Sokin. Soitettiin me Euroopan rundilla. Soitettiin me Euroopan rundilla. Mä en ole varma, oliko ne nää sanat. Minkälaisia muista kuin? Ei ole kyllä mulla. Ikävä, ettei muista. Oliko teistä kukaan sinne 22? Ai oma jännä. Oliko teistä kukaan sinne 22 vuotta jännä sitten jännä täällä? Olisi kiva kuulla, mitä tapahtuu. Yeah.
Käy nyt tavoitteet, kun meillä nousee rahaa.